Kello on nyt 23.58 ja ulkona on plus 11 astetta. Vettä on ruvennut satamaan. Nyt 31.8.2015. Nyt on 15 minuuttia yli keskiyön. Ensimmäinen päivä 9.2015. Syyskuu on alkanut sateisena. Ja oli jotain plus 10 tai plus 11 keskiyön tienoilla. Ei silti kovin kylmän tuntunen ollut, mitä kävin ulkona. Elokuussa oli sitten, taisi olla melkein yli 6 päivää yhteenmenoa, etten nähnyt juuri pilviä. Ja plus 26 taisi olla ylimmillään Rovaniemellä. Ainakin omien havaintojeni mukaan.